hyvä drive päällä, varsinkin kahdella ketjulla siinä. Se Monto ja Lämsän ketju ja sitten nämä kaksi Kuru ja Kulmalan ketju, niin kyllä niillä oli tänään vähän takkusempaa, mutta etsitään sitä neljän ketjun rotaatiota. Mitäs sitten molemmilta joukkueilta suihkukomennus, miten valmentajat näki nämä tilanteet? No mä kommentoin meidän suihkutilanteen. Siinä oli mun mielestä, että linjatuomareita vähän asiaton hymyily tilanteen jälkeen, mistä me oltiin eri mieltä. No oli aika voimakas reagointikin, mutta tunteet kuuluu peliin. Ei se. Niin kyllä mä ymmärrän hyvin. Tai siis Tuohilampiin nyt olen, musta se oli ihan vahinko, että mä itse asiassa niin kauhean hyvin nähnyt sitä, mutta näytti mun mielestä ihan vahingolta. Ja sen mä ymmärrän kyllä vastapuoli kyllä yrittää kaiken keinoin niin saada meitä jäähypukille. Ja kyllä nyt kaikki nämä vastustajat, mitä vastaan me pelataan, niin kyllähän se trendi on ollutkin, että me istutaan enemmän boksissa. Ja mä ymmärrän sen ihan hyvin. Et mun mielestä vastapuolen pitää tehdäkin sitä, että ne prässää ja painostaa oikein kunnolla. Niin kerran se tuottaa tulosta, niin sitä kannattaa ilman muuta tehdä. Mitäs sitten Ika, tästä lähdetään sitten huomenna reissuun, niin millä eväin? No hyvillä eväin, että me ollaan kyllä jo, mä oon tuossa pari päivää suunnitellut, että meillä on hirveästi tekemistä yksilötason jutuista, motivaatio-hommista ja kaiken näköistä. Että on meille ihan hyvä semmoinen 3 vuorokauden sapluna. Siihen, kun oltaisiin saatu vielä liitolta 3. peli, niin se olisi ollut hyvä, että oltaisiin säästetty kustannuksia, niin mutta kun ei kuulemma 3 peliä saa pelata, niin. Ja sunnuntaina on kuulemma myös kielletty pelaamista, mutta tällaista se on. Mutta me ollaan tyytyväinen siihen 3 päivään. Meillä on hirveästi hommia ja uskon, että tuo meidän peli paraneekin. Paranee varmasti tuosta, kun saadaan työstetty yhdessä.